On aika COP28-kokouksen, eli vuosittainen ilmastoseminaari. 70 000 ihmistä lentää Dubaihin pohtimaan, miten saisi vähennettyä lentämisen päästöjä ja muuta kuluttamista. Moni tulee paikalle omalla suihkarilla vaatimaan muiden lentämisen vähentämistä. Viimeksi paikan päälle kokoukseen saapui yli 100 yksityissuihkaria. Montakohan tällä kertaa? Osanottajia on kuitenkin 20 000 enemmän kuin viimeksi, eli 40% aiempaa enemmän luksuspopulaa. Osanottajamäärä on yli 10-kertaistunut sitten vuoden 2019, jolloin oli vain 5 000 osallistujaa. Jälleen kerran kokous pidetään maassa, jonka hiilijalanjälki on maailman pahimpien saastuttajien joukossa. Siellä hiilijalanjälki on yli 3 kertaa keskiverto suomalaista suurempi. Ovat tuolla Arabiemiraateissa kaksinkertaistaneet päästönsä 2000-luvulla, kun taas suomalainen on puolittanut päästönsä. Ja taas sinne lentää toista sataa yksityissuihkaria pelkästään tämän kokouksen takia. Suomella on ensi kertaa oma paviljonki paikan päällä. Business Finland isännöi sitä. Suomestakin sinne lähtee useita kymmeniä ihmisiä, ellei jopa pari sataa. Heti jo ekana päivänä Suomen paviljongissa on esillä tusinan verran suomalaisia johtajia. Ruokana kuulemma tällä kertaa 2/3 kasvipohjaista ruokaa mainostetaan Vege-sivuilla. Että tällä kertaa ei ehkä ole yhtä paljon Kobe- ja vakuihärkää ja muuta luksusta kuin mitä oli viimeksi. Mutta varmaan on ympäri maailmaa tuotu kasviksia ja hedelmiä. 70 000 luksusihmistä tarvitsee paljon luksusruokaa ja kuplajuomaa. Jopa 250 000 luksusateria juominen. Sillä ruokkisi ainakin pari miljoonaa nälkää näkevää lasta. Meidän Sanna Marin oli maailman kunnianhimoisimman ilmastopolitiikan arkkitehti. Suomi hiilineutraaliksi, suomalaiset hiilineutraaliksi. Silloin Marin pelkäsi, että jos hän ei saa palata tavalliseksi kansalaiseksi. Se on suurimpia pelkojani, että sitten en saa palata minuksi, vaan edelleen olisi siinä valokeilassa ja fokuksessa. Ja se pelottaa minua. Nyt Marin lentää ympäri maailmaa, lomailee luksuskohteissa, käyttää merkkivaatteita, ehkä kutakin vain kerran, ja ajelee luksusautoilla ja laittaa kuvia Instaan, jotta häntä ei unohdettaisi. Kiinnostuksen loppumista hän ei enää näköjään pelkää. Tuntuu lähinnä pelkäävän, että jos kiinnostus loppuu. Ja media hehkuttaa viimeksi bikinikuvaa. Olikohan kuinka kalliit bikinit päällä? Median mielestä Marinin matkustelu on hieno asia ja että on cool, kun kuluttaa merkkivaatteita ja käyttää luksusta. Mutta muuten demarit paheksuu lentomatkustamista. Vain Marinin lentomatkustelua ei paheksuta. Onhan hän sellainen demareiden lemmikki. Sanna Marin kertoo twiitissään, että SDP:n tavoitteena on lentoliikenteen kasvun hillintä ja päästöjen vähentäminen. Ja tässä lainauksia SDP:n ilmasto-ohjelmasta. Lentoliikenteen päästöt ovat merkittäviä ja ne kasvaa, kun lentäminen helpottuu. Lentoliikenteen kasvua hillitään, mutta Marinin lentoja lisätään. Marin alkoi heti lentomatkustella, kun se tuli hänelle mahdolliseksi, aivan kuten SDP:n ilmasto-ohjelma varoitteli. Nyt Marinin hiilijalanjälki on varmaan 10-kertainen normisuomalaisen hiilijalanjälkeen verrattuna. Hän on siis se, joka toimillaan nostaa keskimääräisen suomalaisen hiilijalanjälkeä. Vaikka hän on vaatinut meitä muita noudattamaan tiukkaa linjaa ja vähentämään kulutusta. Nousee esiin demarin lause, älä tee niin kuin minä teen, vaan niin kuin minä käsken sinun tehdä. Sinä siellä, kiristä vyötä ja kuluta vähemmän, että meidän Sanna voi lentomatkustella enemmän, ajella luksusautoilla, juoda kuplivaa ja laittaa ihkuja piksukuvia Instaan, meidän iloksi.